Aina kaikki ei mene ihan niin kuin on suunniteltu, eli katsotaan hieman sensuroitua materiaalia Jarkko Tammisen parhaista sketseistä. Olkaa hyvät, nähdään taas kohta. Itse muistan 60-luvulla aloittaneeni armeijassa. Silloin monikin pojista, tulevista miehistä halusi päästä hieromaan rauhaa, mutta minä olin ainoa, joka pääsin polkemaan miinaa. Markus. Toi oli hyvä. Toi niin hyvä, että se nauratti. Toi mä revesin. Kovin moni on tullut kysyä multa, että minkä takia mulla päästetään vippistuen tunnille, mutta se oli niin, että ensimmäisen tunnilla niin ohjaaja tuli mun luokse ja sanoi, että kun et tarjaa, jos sä meinaat ruveta harrastaa napatanssiin, niin sulta täytyy olla jotakin päässä. Siis itku, nauru, orgasmi, laulu. Mä niinku tunnen täällä kaikkea. Ne kaikki... Mitä sä nar... Jenni tykkää, että mä keskeytän vaikka kumipuhkeissa. Eteen, taakse, hyllemä. Kauhistutte hyvin mukana. Eteen, taakse, hyllemä. Eteen, tosi ihania, hyvä. Jos Marko ei tässä näin. Tämän kauden ekoiskisoissa on joutu hirveästi käsittelemään sitä vaihdekeppiä, mutta sit mä kuulin, että siinä ei ole vaihdekeppiä ollenkaan. Ilman, koska ne ekat kisat tuntuikin niin hyvältä. Vittu toki. Kovin moni on tullut kysyä sitä, että minkä takia mulla on tuo tunne, että vippis päässä. Mut kyllä se on niin, että tulin ensimmäiseen tunnille, niin se on ohjaaja, joka sanoi mulle, että kun et tarjaa, jos minät harrastaa tämä tässä vielä pitkään, niin sun täytyy olla jotakin päässä. Ja kerran senkin sieltä. Tiistaina mä tein maalin Rooman verkkoon, joten on jälleen 5 kirjainta, johon sä voit luottaa. Jari.